Kuntopyörä on loistava lämmittelyharjoite ennen kuntosaliharjoittelua. Toimii myös hyvänä kestävyysharjoitteena. Ennen kuin nostat pyörän selkään, niin satulan korkeus on helppo määritellä. Mene tähän viereen seisomaan ja satula tulisi olla suurin piirtein tuossa lonkkaluun korkeudella. Ei muuta kuin pyörän selkää. Tästä me nähdään, että kun alkaa polkea, polin on alhaalla, niin jalka on melkein suora, mutta pieni koukku jää polveen. Sitten lähdetään pyörittelemään selkä suorana, ei mennä tänne kyyryyn hartioiden varaa. Toisaalta ei myöskään nosteta hartioita korviin ja selkä suorana, hartiat alas. Alkulämmittelyssä varsinkin suosittelen pyörittelemään aika nopealla pyöritysnopeudella. Ja tässä tulee ihan kunnolla hiki ja hengästyä. Teet alkuveryttelyä niin semmoinen 10-15 minuuttia. Ja jos teet kestävyysharjoitteena niin ainakin puoli tuntia, niin tulee kunnon reeni.